Сулакус, певезен валгиеннеги, узи, кипеня лапсиен, журналу суомен келел. Миде журналан тоймитей от таритах лугиет тавакса мели санели кипенян пия тоймитей Яна Филимонкова. Kansikuvan tekijä on Kipinän pysyvä taiteilija Mihail Solovjov. Kevät numerossa lukija tutustuu karjalaisen kirjailijan Isko Dravantiin, joka oli sepittänyt paljon suomenkielisiä runoja sekä lapsille että aikuisillekin. Viime vuosisadalla hänen teoksensa ilmestyivät pysyvästi Kipinän sivulla. Kirjailija Irina Nikitina esittää lapsille omenapuusta kertovaa saatuaan. Sitten mestari Natalia Kuzmina näyttää, miten valmistetaan kaunis kukka omen käsin. Taiteilija Liina Koševa on keksinyt ja kuvannut uutta sarjakuvaa, joka kertoo kuninkaiden elämästä ja ongelmista. Omapalsta sivulta löytyy Kipinän lukijan keksemä kertomus. Kertomuksen kirjoittaja on 16-vuotias tyttö, joka asuu Pietarissa ja opiskelee suomea. Huhtikuussa juhlitaan kansainvälistä tanssipäivää ja meidän lehtemme kertoo eri tanssilajista, eri tavoista ja tanssin historiasta. Kuten aina, Kipinästä löytyy kiinnostavia tehtäviä sekä Lassan taidegalleria. Toivotamme mukavaa lukemista kaikille.